Huomenta kaikille. Päästetään sieltä vielä loputkin odotustilasta sisälle. Noin. Huomenta ja tervetuloa kaikille tänne Lupapisteen webinaariin. Tänäänhän meillä on aiheena tosiaan nuo Lupapisteen BIM-toiminnallisuudet ja tallennetaan tämä webinaari, niin pyydän, että kaikki pitäisi sitten mikrofonin ja kameran kiinni. Meitä on sen verran paljon, että ei pystytä tässä sillä lailla yhdessä kaikki keskustelemaan. Tämän webinaarin aikana voi esittää tuonne keskusteluun kysymyksiä, mutta vastaillaan niihin sitten kootusti, kun lähetetään tämä tallenne kaikille, niin ei ehditä välttämättä tässä webinaarin aikana niihin perehtyä, mutta vastaukset tulee kyllä sitten jälkikäteen. Hyvä. Nyt päästetään varmaan sitten varsinainen esiintyjä, eli Ilkka ääneen, niin päästään sitten noihin BIM-toiminnallisuuksiin perehtyä. Kiitos. Mä laitan tästä oman esityksen päälle. Meillähän oli 3 viikkoa sitten ensimmäinen tietomalli-webinaari, ja siellä käytiin niitä tavat, mitä meillä Lupapisteessä on tietomallikäsittelyyn liittyen ja miksi me ollaan niitä tehty. Eli käytiin läpi rakentamislakia, käytiin läpi tietomalliasetusta, muita asetuksia ja määräyksiä, mitä siellä, mitkä tavallaan niin kuin velvoittaa meitä sitten tarjoamaan tämmöisiä toiminnallisuuksia, ja sitten käytiin siltä kantilta asioita läpi, ja tänään on tarkoitus sitten käydä käytännön esimerkkeillä, että mitä ne sitten tarkoittaa, miten niitä palveluita käytetään, ja käydä se tavallaan se polku alusta loppuun, että mitä eri lupahaun ja lupakäsittelyn vaiheessa sitten käytetään. Mutta ennen kuin mennään varsinaiseen esitykseen, niin muutama tämmöinen motivaatiokohde, että minkä takia tätä tehdään ja minkä takia tämä on tärkeää. Ensinnäkin viimeksi pikkusen tuolla väläytin loppuun, että minkälaisia lukuja täällä puhutaan, että onko niitä tietomalleja olemassa vai ei, onko tämä jotain tulevaisuuden juttua vai jonkun pienen porukan pyörittelyä vai mitä tämä on. Niin, tuossa syyskuun lopulla annettiin raportit meidän Lupapisteen kannasta ja katsottiin, että paljonko siellä on semmoisia hankkeita, jossa on yksi tai enemmän tietomalleja, eli IFC-malleja toimitettu Lupapisteeseen. Mulla ei itsellä ollut siinä kohtaa vielä, kun se ei ollut meillä semmoista aktiivista raportointia, niin ei ollut semmoista aavistustakaan, että kuinka paljon se oli. Kuvittelin, että se on muutamia kymmeniä, että niin kuin muutamassa kunnassa niitä on varmaan pyydetty ja kerätty. Mutta se luku, mikä sieltä tuli, niin 716 eri hankkeessa on toimitettu tietomalleja. Ja sitten vielä meillä oli alkuvuonna Lupapisteessä tämmöinen pilotointivaihe, eli 5 kuntaa, joihin on eniten näitä tietomalleja toimitettu, niin näihin kuntiin on 378 tietomallia, mikä tarkoittaa, että suurin piirtein puolet on kumminkin toimitettu muihin kuntiin kuin näihin pilottikuntiin. Ja sitten jos katsotaan, että miten se käyttö on kehittynyt, niin nähdään tuommoista aika lineaarista kasvua, trendiä siinä, että tietomalleja koko ajan toimitetaan enemmän. Siitä on puhuttu enemmän, kunnissa on ehkä haluttu vaatia tai pyytää niitä malleja, vaikka ei ole minkäänlaista niin kuin mandaattia, eli niin kuin velvollisuutta toimittaa tai annetaan niin, että pakotetta siitä, että pyydetään, malli pitää toimittaa.
tai mallin avulla voidaan tehdä lupapäätöksiä, niin silti niitä on pyydetty ja niitä on sitten vapaaehtoisesti toimitettu. Ja nähdään lineaarista ja tämän vuoden palkki, mikä tuossa on, niin se selittyy varmasti sillä, että otettiin tämä syyskuussa ja sitten vielä, että kun tämä vuosiluku kertoo sen, että minä vuonna se hanke on perustettu, minä vuonna se on lupapisteeseen hanke perustettu, eli tietomalleja toimitetaan sitten hankkeen myöhäisemmissä vaiheessa, että toi tulee tuolta vielä kasvaa, todennäköisesti 24 palkkikin tulee vielä tuosta kasvamaan. Ensi vuosi onkin sitten mielenkiintoinen, että miltä se näyttää, mutta jos mä yhtään osaan ennustaa, niin tuskin se nyt laskemaan päin on se trendi, vaan niin kuin nimenomaan kun sitä asiasta on niin paljon puhuttu ja se on myös laissa mainittu ja niin kunnissa kuin suunnittelijapuolella alkaa olla tietoa ja ymmärrystä, niin oletetaan, että näitä malleja alkaa sitten tulee. Tämä oli mielenkiintoinen luku vielä, kun sanoin, että puolet on mennyt pilotteihin ja loput on mennyt muihin kuntiin. 117 kuntaan on toimitettu tietomalli tähän niin kuin syyskuuhun mennessä. Eli voisi sanoa näin, että kukaan ei ole turvassa, että jonain päivänä sinne omaan kuntaankin se tietomalli voi tulla. Ja nyt se on vielä ihan laissakin sanottu, että sillä voi rakennuslupaa hakea, niin semmoinen mahdollisuus voi olla. Ja tänään käydään sitten niitä asioita, että mitä sitten kun se ensimmäinen tulee tai ylipäätänsä kun niitä tietomalleja sitten tulee, niin mitä niillä tehdään. Niin kuin puhuttiin, niin tähän mennessä ei ole ollut semmoista mandaattia, että sillä luvalla tai tietomallilla voisi luvan hakea. On ollut poikkeuksia, joissa sitä on käytetty siinä käsittelyn aikana ja tarkastukset tehty sieltä. Mutta pääosin niitä tietomalleja on tähän mennessä käytetty sitten muuhun tavalla niihin hyötyihin, mitä se tuo siihen lupakäsittelyyn. Eli sitä on käytetty esimerkiksi kaupunkikuvalliseen tarkasteluun. Meillä on Sova 3D-ohjelmisto integroituna tuohon käyttöliittymään ja osa kunnista sitä käyttää, eli näkee se siinä kaupunkimalliympäristössä sen 3D-mallin. Sitä on käytetty kaupunkimallien päivittämiseen, eli kerätty niitä tietomalleja ja sitten se 3D on sitten laitettu osaksi sitä kaupunkimallia, joka näkyy sitten esimerkiksi vaikka kunnan 3D-karttapalvelussa. Sitten sitä on käytetty ihan visuaaliseen tarkasteluun, joko lupapisteen katselimissa tai sitten otettu lupapisteestä IFC-malli ulos ja sitten sitä on tarkasteltu siellä jossain kolmannen osapuolen ohjelmistossa, mitä siellä on voinut olla vaikka joku suunnitteluohjelmisto tai joku muu katseluohjelmisto. Sitten Solibri Office-ohjelmalla on voitu tehdä tarkastuksia, eli otettu se tietomalli lupapisteestä, avattu Solibri Officella ja sitten käytetty sieltä tehty sitten erilaisia tarkastuksia. Osa on näitä säädösten mukaisuustestauksia, mutta sitten siellä on paljon muutakin. Se on ollut kuntien omasta aktiivisuudesta ja mielenkiinnosta kiinni, että mitä sieltä on sitten tarkasteltu. Mutta sen lisäksi on sitten vielä nytten tämän vuoden aikana niitä on käytetty niihin automaattisiin tietosisältöjen tarkastuksiin, säädösten mukaisuuden tarkastuksiin, eli katsottu sitä, että onko se malli semmoinen millä sitten voisi lupaa hakea. Ja sitten tietysti on vaan niin kuin useita tapauksia, että sitä mallia ei ole vaan varsinaisesti edes hyödynnetty, että se on kerätty talteen sitten niin kuin tulevaisuutta varten. Ja sitten syy siihen voi olla se, että kunnassa ei ole haluttu käsitellä sitä tietomallia, tai sitten se malli on niin yksinkertainen joku tavallaan niin kuin visuaalinen luonnos siitä kohteesta, että sitä ei varsinaisesti muuten voi kysyä, niin sitä on sitten vaan kerätty talteen ja tulevaisuutta varten, että jos sitä halutaan sitten myöhemmin käsitellä tai käyttää johonkin. Mutta vuodenvaihteessa sitten tulee mahdollisuus luvan hakemiseen tietomallin avulla, eli tulee tämä niin sanottu mandaatti ja silloin sitten
pitää olla työkalut ja tietää, mitä sitten tehdään, kun joku tietomallilla lupaa hakea. Sitten vielä nämä tämmöisiä niin kuin tavallaan positiivisia motivaatioaspekteja, että näitä oikeasti käytetään näitä tietomalleja, niitä on jo tullut. Suunnittelijapuolella on halua käyttää näitä ja monessa kunnassakin on haluttu jo tätä käyttää. Mutta sitten mikä tulee sieltä tavallaan niin kuin lain puolelta, mitä pitää pystyä tekemään tietomallilla, niin rakentamislupahakemuksessa määritellään, että siinä hakemuksen yhteydessä toimitetaan joko pääpiirustustasoinen suunnitelmamalli, eli tämä suunnitelmamalli on tarkemmin määritelty tietomalliasetuksessa, tai sitten tiedot toimitetaan koneluettavassa muodossa. Eli tätä me käytiin viime kerralla läpi, että tosiaan se pääpiirustustasoinen suunnitelmamalli on nimenomaan se tietomalli, IFC-malli, joka sisältää ne tiedot, mitä pääpiirustustasoisessa tietomallissa pitää olla. Ja niistä on erilliset määritykset ja annettu suunnittelijoille, että mitä siellä kaikkea pitää olla. Tiedot koneluettavassa muodossa, joka on se toinen vaihtoehto, on sitten se, mitä on tähän asti käytetty, mitä on ollut Suomessa jo vallitseva tapa niin kuin vuosikaudet, että asiointijärjestelmässä syötetään sitten ne tiedot käsiin. Ja sitten tuo ykköskohta tässä, että rakennussuunnitelmaan sisältävät pääpiirustukset. Eli pääpiirustukset tulee sitten aina kumminkin, että vaikka tehdään isoa loikkaa teknologisesti, niin sitten kumminkin varmasti niin kuin riskihallinnollisestikin toimitetaan edelleen ne pääpiirustukset kuntaan. Että vaikka teillä tulee joku hakee lupaa suunnitelmamallille, niin siellä on kuitenkin aina sitten toimitettava ne pääpiirustukset. Sitten toinen asia, mitä sieltä laista tulee, että se ei ole pelkästään se, että suunnittelijalle annetaan oikeus hakea jommalla kummalla tavalla, tai luvan hakijalle annetaan oikeus jommalla kummalla tavalla, vaan kunnan pitää myös käsitellä sitä. Eli jonkinlainen velvoite tulee laista, että ei voi vaan niin kuin ohittaa sitä tietomallia, vaan jonkinlaista käsittelyä sillä pitää tehdä ja hyväksyntää, että sitä ei voi vaan niin kuin todeta, että nyt tuossa on tietomalli, jolla joku halusi sillä hakea, mutta me ei kosketa siihen. Ja nyt tänään käydään niitä ensinnäkin työkaluja ja sitten myös sitä tavallaan niin kuin, miten niihin tietomalleihin tässä kohtaa nyt sitten voi suhtautua, että siitä on tuossa pohdintaa lopussa, että mitä niillä tietomalleilla sitten on, niin kuin, mikä on se minimikäsittely ja mikä on sitten mahdollista. Mutta tässä oli tämä motivaatio, eli halua on, monet on jo kokeilleet ja nyt tulee vuodenvaihteessa tulee sitten tuo tietomalliasetus ja rakentamislain nämä pykälät voimaan, niin tämä pitäisi olla sitten kaikille mahdollista. Ja tämän päivän esityksessä sitten käydään ensiksi läpi vähän niin kuin nopeasti sitä tiedon kulkua, että miten se tietomalli nyt siellä lupapisteessä menee sen prosessin läpi, mitä kaikkia järjestelmiä siihen osallistuu. Se käydään tosi nopeasti. Sitten mennään toiminnallisuuksiin, miten malli toimitetaan. Ollaan suunnittelijoita hetki ja tehdään hakemus ja lisätään sinne tietomalli. Sitten tehdään tarkastusajot. Katsotaan, että mitä ne tarkastusajot lupapisteessä tekee. Ja sitten ja tosiaan niin niitä tarkastusajoja ja mallin käsittelyä tehdään, katsotaan suunnittelijan pöydältä, mutta sitten myös, että miltä ne näyttää kunnassa. Sitten sen jälkeen käydään tiedonlukua tietomallista lupapisteeseen, yksinkertainen toiminnallisuus, mutta näet, että mikä sen toiminnallisuuden voima sille suunnittelijalle on. Sitten käydään prosessin loppupäästä käydään tietomallin arkistointi läpi, sitten palvelun alustusta ja pääkäyttäjätoiminnallisuutta
Ja sitten tosiaan, no kysymykset ja vastaukset, niin kuin Niina sanoi, niin kerätään ne tuonne keskustelupalstalle ja sitten kootusti palataan sitten ensi viikon puolella sitten niihin vastauksiin. Tässä on se sit tavallaan tiedonkulku, eli se tietomalli syntyy luvanhakijan suunnittelijan suunnitteluohjelmistossa, eli BIM-suunnitteluohjelmistossa, ja näitä on sitten olemassa monenmerkkisiä ja monenlaisiin tarkoituksiin. Osa on arkkitehtuurisuunnittelu, osa on talotekniikkaa, osa on sitten rakennesuunnittelu esimerkiksi. Yhteistä näille kaikille on se, että ne tukee tämmöistä kansainvälistä IFC-standardia, eli se kukin näistä ohjelmistoista pystyy tuottamaan sille suunnittelijalle tiedoston, missä on sitten se suunnitelma. Ja se vielä, että kun siitä tehdään se IFC-versio, niin siinä kohtaa jo tiedetään, että siitä mallista ei oteta ihan kaikkea mukaan. Eli sinne suunnittelijan ohjelmistoon jää yksityiskohtia, mitkä ei tavallaan viranomaisprosessiin kuulu. Niin siinä kohtaa, kun luodaan se IFC-tiedosto sieltä, niin siinä ohjelmisto sitten kirjoittaa sellaiset asiat, jotka on määritelty, että pitää olla siinä suunnitelmamallissa tai lupamallissa mukana. Ja tosiaan siellä se pitää olla tietyllä lailla tehty ja siellä pitää olla määritetyt tiedot mukana. Ja niitä tietoja määritellään nyt sitten tämmöisessä ensiksi Rava 3 Pro-määrityksessä, joka on nyt kehittynyt Rava 3.5 määritykseen ja jatkossa tulee vielä kehittyyn seuraavaan versioon. Eli siellä määritellään, että mihin kohtaan siellä tietomallissa mitäkin tietoa pitää syöttää tai mihin sen tiedon, se ei ole välttämättä syötettävää tietoa, mutta mistä kohtaa se pitää löytyä. Osa tiedoista on sellaisia, että suunnitteluprosessin aikana automaattisesti sinne tulee, että kaikkea ei ole sellaista niin kuin syötettävää tietoa. Sitten kun tämä IFC-tiedosto on olemassa, niin se on se, minkä sinne lupapisteeseen syötetään. Ja se sisältää sitten tiedot siitä hankkeesta, hakemuksesta. Siellä voi olla myös tietoa ihan niin kuin suunnittelijoista asti kaikista siihen hankkeeseen liittyvästä tai monesta hankkeeseen liittyvästä asiasta. Sitten lupapiste itsessään on se niin kuin lupa-asiointi. Asiointijärjestelmä tässä tapauksessa. Ja siinä on jotain tiettyä, että kun lupapiste ymmärtää sitä IFC-tiedostoa silleen, että se pystyy niin kuin perusasioita sieltä lukemaan, mutta ne IFC-tiedon käsittelyt tehdään niin kuin ulkopuolisissa ohjelmistoissa, jotka on täysin integroitu lupapisteen käyttöliittymään. Eli tässä tapauksessa nyt esimerkiksi ne mallin tarkastukset tehdään siellä Solibrin pilvipalvelussa. Eli siellä tehdään tietosisällön tarkastuksia, siellä tehdään säädöstenmukaisuustarkastuksia niille malleille automaattisesti. Sitten on integroitu kaupunkimallinäkymä, mitä ei käydä tänään läpi. Me käydään läpi tänään siis niitä, mitkä on niin tavallaan kaikille yhteisiä lain vaatimia asioita. Sitten on näitä kaupunkimallinäkymiä ja muita, jotka on tosi hyödyllisiä ja josta sitten tavallaan se tulee se järki, että minkä takia tietomalleja sitten niin kuin käytetään, niin lisäarvopalveluita, niin niistä esimerkkinä on toi Viivi. Sitten Ryhti on tuonne laitettu, se on juuri ollaan integroimassa lupapisteeseen siten, että kaikki ne tiedot, mitä sieltä tosiaan toimitetaan tässä tapauksessa tietomallimuodossa, ne pystytään sieltä lupapisteen toimesta lukea ulos ja viemään Ryhtiin. Tällä hetkellä se toiminnallisuus toimii siten, että se viedään DBV:lle. Ja sitten meillä on se arkisto siellä. Ja sitten meillä on toiseen suuntaan se kommunikaatio, tekninen kommunikaatio, jos se menee IFC:llä suunnitteluohjelmistosta lupapisteeseen, niin takaisin menee tämmöisenä BCF-tiedostoina. Eli siellä on sitten tiedot siitä, että mitä sieltä on lupapiste sitten automaattisesti löytänyt. Ja ne sitten näkyy siellä suunnitteluohjelmiston käyttöliittymällä suoraan. Hyvä, tässä on tiedon kulku.
Sitten lähdetään tähän itse tai työnkulkuun ja käyttöliittymiin. Niin miten se malli lupapisteeseen toimitetaan? Siellä on ollut nyt jo muutaman vuoden tietomallit välilehti, mikä varmasti kaikki ovat sen jo, tai olette jo sen sieltä huomanneet. Eli se on se paikka, minne ne IFC-mallit sitten tallennetaan. Ja tietomalleilla on versiohallinta samalla lailla kuin liitteillä. Siinä mielessä se on niin kuin samantyylinen käsittely kuin muilla asiakirjoilla ja suunnitelmilla. Että suunnittelija ehdottaa yhdenlaista suunnitelmaa nyt tietomallin muodossa. Jos siihen pyydetään korjauksia, muutoksia, niin toimitetaan uusi versio. Vanhat versiot jää jälki siitä, että mitä siellä on muutettu ja mitä siellä aikaisemmissa on ollut ja mitä aikaisempiin on sitten kommentoitu. Sitten kun sitä mallia toimitetaan, niin valitaan yksinkertaisesti, että mistä mallista on kyse. On tosiaan niin kuin arkkitehtimalleja, rakennetalotekniikka, rakennuspaikan malleja, mitä sieltä tietomalliasetuksen puolesta nyt tuli, että suunnitelmamalli koostuu arkkitehti- ja rakennuspaikan mallista. Tämä on sitten se hakija valitsee ja sen perusteella sitten, että mikä malli se on, niin sitten lupapiste käsittelee sitä vähän eri lailla. Sitten kun se malli on sinne ladattu, niin lupapiste automaattisesti sitten alkaa tarkastaa sitä mallia ja sitten se alkaa myös sitä IFC-mallista lukea sitä geometriatietoa, että se rakentaa tavallaan uudestaan se 3D-mallin, että se on helposti käytettävissä siellä selaimessa. Ja se, että kun niitä malleja sinne sitten ladataan, niin tämä automaattikäsittely siellä taustalla niin kestää muutaman minuutin. Ja meillä on nyt esimerkkejä on ihan muutaman ekatavun malleista, jotka pyörähtää muutamassa sekunnissa ja sitten on 150 malleja, jotka sitten pyörii muutaman minuutin, mutta kyllä kaikki valmistuu sitten aikanaan ja sitten pystyy lupapiste siitä sitten näyttää, että nyt siellä on valmista tietoa, mitä voi lähteä sitten katselemaan. Ja tuossa jos katsotaan, niin toi vasemmassa yläkulmassa niin se on se välilehti tietomallit, mikä siellä on ja se on se paikka, mihin ne IFC:t laitetaan. Ja tosiaan tämä on suunnittelijan tehtävää ne sinne laittaa, niin ohjeistuksia on tehty ja me tullaan järjestämään myös suunnittelijalle webinaari, tekee videoita näiden ohjeiden lisäksi. Ja sieltä löytyy tosiaan niin kuin lisää mallitoiminnallisuus sen näkymän oikeasta reunasta. Sieltä kun sen mallin laittaa, valitsee ne tietomallin tyypin, niin sitten se lähtee sitä sitten prosessi eteenpäin. Ja tässä nähdään tosiaan, että tämä on niin kuin hakemusvaiheessa, niin tässä laitetaan hakemuksen aikaisia malleja. Ne on sitten täällä käyttöliittymällä aina niin kuin eriytettynä. Ja sen jälkeen sitten, kun tehdään se lisää malli toiminnallisuus, niin sen jälkeen jokaiselle mallille, joka sinne on ladattu, niin siellä on tämmöinen avaamalli toiminnallisuus, mistä sitten avataan tietomallin näkymä. Eli tämä on semmoinen, ei keksitty parempaa, niin nyt me kutsutaan sitä siten, että tämä välilehti meillä on tietomallin välilehti, missä on listattu kaikki. Ja sitten kun sä avaat yhden tietomallin tarkasteluun, niin se on tietomallin näkymä. Ja tietomallin näkymässä on sitten näkyy tietomallista perustietoja, siellä näkyy se 3D-malli, alkuun näkyy se prosessointi, mutta sitten kun se 3D on siellä näkyvissä, niin sitten sitä pääsee siellä katselemaan. Se on niin kuin yksittäisen mallin näkymä. Tosiaan tässä esimerkissä oli se, että on niin kuin noi hakemuksen aikaiset mallit ja sitten meillä on kun mennään pidemmälle prosessissa, niin siellä on sitten tulee rakentamisen aikaiset mallit, eli täällä ei sitten pääse enää tekemään mitään toimenpiteitä näillä hakemuksen aikaisille, mutta pystyy lisää rakentamisen aikaisia malleja ja nämä nyt erityissuunnitelmia, mitä sitten pyydetään, eli rakennemallia, talotekniikkaa tai päivityksiä siihen arkkitehtimalliin. Ja sitten toteumamallit, mitä pyydetään,
on mainittu sekä laissa että asetuksessa. Toteutumamallit pitää toimittaa loppukatsomuksen yhteydessä, niin ne voi sitten lisätä tänne toteutumamallit erikseen. Ja nämä on tosiaan niin kuin rakennus- tai toimenpidekohtaisia nämä tietomallit. Että jos on monta rakennusta, niin jokaiselle rakennukselle on aina ollut. Hyvä. Päästään ensimmäiseen demoon. Hyvin yksinkertainen tietomallin lisäys. Tehdään nopsaan uusi hanke ja sitten vaihdettua. Niin, eli nyt nähdään mulla on tänään suunnittelija käyttää meidän testiympäristössä, niin se on tehnyt, tai sen nyt tehdään suunnittelijan näkymällä, että tämähän on paljon yksinkertaisempi käyttöliittymä kuin viranomaisella, puuttuu aika paljon toiminnallisuuksia, mutta lähdetään täältä tekemään hakemusta. Täällä olikin jo kartta valmiina, niin ei tarvitse osoitetta hakea. Meillä on täällä kiinteistö Tuulsulassa. Hakemus menee ihan samalla lailla tietysti kuin aikaisemminkin. Tässä kohtaa ei mitään muutosta tehdään. Kerrotaan, että ollaan hakemassa vaikka asuinkerrostalolle lupaa ja tehdään siitä hakemus. Ja nyt suunnittelijalle näkyy tällainen lomakkeet, niin kuin aina aikaisemminkin, eli se koneluettava muoto ja siihen liittyy myös osapuolien tiedot. Ja sitten on ne suunnitelmat ja liitteet, mihin edelleen pitää ne pääpiirustukset vähintään laittaa. Sitten tietomallit. Täällä oli, niin kuin tuossa näytin, niin täällä on nämä hakemuksen aikaiset mallit. Vielä ei ole yhtään. Laitetaan ensimmäinen. Mä valkkaan täältä. Otetaan tämä meidän Rava 3 Pro-hankkeessa tehty malli. Tässä tämmöinen pienkerrostalo. Laitetaan sieltä. Malli latautuu. Nyt se tekee sitä siirtoa sitten tuolla pilvessä sinne lupapisteen puolelle. Ensiksi 40 megabittiä meni tuommoisessa alle 10 sekunnissa siellä. Nyt nähdään, että nyt siellä on tietomalli omana rivinään ja sitten jokaiselle tietomallille on ne toiminnallisuudet. Täällä on oikealla lisätoiminnallisuudet, eli tässä on se, että jos mä halutaan laittaa siihen uusi versio, niin aina kerrotaan se, että mä korvaan tämän version, tai tämän tietomallin, niin laitetaan se uusi versio sieltä. Tuot tiedot mallista, täällä käydään vähän myöhemmin, se tosiaan lukee ne tietosisällöt sieltä lomakkeille automaattisesti ja poista malli. Tämä on mahdollista niin kauan kunnes hakemus on jätetty. Jos me katsotaan täältä sitten tämä avaa malli, niin tämä suoraan koko ruudun näkymää, klikkasin vähän liian nopeasti. Eli tässä on nyt se näkymä, eli me nähdään täältä sitten tässä tietomallinäkymässä, että mistä hankkeesta täällä on kyse, perustiedot siitä tietomallista, ja nyt kun se tietomallin lukeminen on valmis, niin se tuo vielä vähän lisää tietoja tänne yläosaan. Ja täällä on sitten alhaalla on nämä sisällön tarkastukset ja sitten säädösten mukaisuuden tarkastukset löytyy täältä näkymästä. Ja nämä tosiaan, kun mä olen suunnittelijana, kunnes ei ole vielä mitään tietoa, että tämmöinen hakemus on tulossa tai valmisteilla, mutta mä täällä jo tarkastelen, että onko tämä säädösten mukaista toimintaa, pystyn pistämään niitä uusia versioita, kokeilemaan, katsoa, että kuinka hyvä malli mulla on, onko mulla tiedot siellä ja valmistella rauhassa ja hyödyntää sitä tietomallia. Ja sitten kun mä sen jätän sinne kuntaan, niin sitten on jo tietoa molemmilla puolilla, että kuinka hyvin se sitten vastaa näihin säädöksiin. Hyvä.
oli tämmöinen ensimmäinen lämmittelydemo esityksen puolelle. Ja tosiaan sitten näistä tarkastustuloksista, mitä siellä näkyi siellä tietomallinäkymällä, että siellä oli tarkastettu erilaisia asioita, niin niistä on tosiaan niin kuin 2 erilaista. Nämä validoinnit, eli tietosisällön tarkastukset, niin se katsoo, että onko se tietomalli, onko se suunnittelija tehnyt sen tietomallin semmoiseksi, että niin kuin ohjelmistot sitä ymmärtää. Eli jotta se pystytään niin kuin tulkitsemaan yksikäsitteisesti, että mitä siinä suunnitelmassa on, niin se pitää tehdä sen niiden ohjeiden mukaisesti. Ja sitten siellä ei pelkästään se, että miten se on, niin kuin, minkälainen rakenne siinä tietomallissa on, vaan myös joka ikinen tietokenttä, mitä siellä pitäisi siinä tietomallissa olla, niin katsotaan, että onko se siellä. Jos on, niin onko siinä arvoa ja onko se arvo sallittu. Eli ei vielä oteta siihen kantaa vielä, että onko se niin kuin oikein valittu, mutta onko se sallittu arvo. Että jos meillä on vaikka jotain koodistoa ja sinne katsoo, että onko tämä niin kuin koodiston mukainen arvo laitettu sinne. Jos se ei ole tehty sen mukaan, niin sitä se ei ole koneluettava. Sitten koneet ei sitä ymmärrä. Eli jos katsotaan tämä asetuksessa, sitä määrittää, että se on niin kuin yksilöity ja rakenteinen se tietomalli, että sieltä pystytään lukemaan, että se on niin kuin koneluettavuuden vaatimus. Ja sitten jos se ei ole täydellinen, niin maailma ei siihen kaadu. Se todennäköisesti aukeaa kyllä siihen 3D-näkymään aina, että siihen pystyy niin kuin tekemään monenlaisia asioita. Jos sieltä puuttuu yksittäisiä kenttiä, niin sekään ei kaada asiaa. Voidaan aina hyödyntää, lukea ne tiedot, mitä siellä on. Mutta se kertoo kumminkin se, että tämä validointi, että onko se sen asetuksen mukainen vai ei, onko siellä ne tiedot vai ei. Ja silti tosiaan sieltä voidaan hyödyntää ja lukea monenlaisia asioita, vaikka se ei olisi täydellinen. Ja tosiaan tällä hetkellä, tällä hetkellä se tarkastaja tarkastaa nämä RH-tiedot, eli semmoisen tietosisällön, mikä tänä päivänä menee DVVlle. Ja nämä kaikki tarkastukset ja validoinnit ja muut tapahtuu Solibri-ohjelmistossa siellä taustalla. Eli lupapiste ei sitä lue, vaan ne lähetetään semmoiseen ohjelmistoon, joka on tehty nimenomaan näitä mallintarkastuksia varten, joka on ollut olemassa jo ylikin 20 vuotta ja niin kuin maailman paras tässä suhteessa. Ja tosiaan sitten kun saadaan Solibriin, saadaan tietomalliasetus voimaan ja hyväksyttyä ja tiedetään, että se, mikä on se vahvistettu viimeinen tietosisältö, sen jälkeen Solibri tarkastaa tai tekee vielä ne tarkastussäännöt, me vaan päivitetään ne lupapisteeseen, niin sitten vielä tarkastetaan se tietomalliasetuksen mukainen tietosisältö. Sitten säädösten mukaisuus, eli siellä on tiettyjä niin rakennusmääräyksiä, pykälältä katsottu, että hei, mitä täällä vaaditaan ja miten tämä voidaan tarkastaa 3D-mallista. Se vaatii, että se useimmiten, että siinä on jonkinlainen geometria, eli siinä on 3D-mallinnus siitä ja siinä on tietyt tiedot. Ja sitten sen perusteella algoritmi pystyy laskemaan sitten, että täyttyykö tämä säädös vai ei. Ja näitä on erilaisia. Yhteensä näitä Solibri-tarkastuksia on 130, noin 130, ja toivottavasti niitä tulee kohta lisää, että Solibri on myös muualla kuin Suomessa näitä kehittänyt, niin saadaan niitä sitten erilaisia uudenlaisia tarkastuksia. Ja niitä on käyttöturvallisuuteen, esteettömyyteen, paloturvallisuuteen, akustiikkaan, lämmöneristykseen liittyviä erilaisia tarkastuksia. Ja näitä sääntöjä voi ajaa ilman lupapistettä, jos on Solibri Office. Eli Solibri tarjoaa kaikille Office-käyttäjille, joilla on Office-lisenssi, niin tarjoaa tämän saman paketin. Eli niitä voi halutessaan ajaa ilman lupapistettä, niitä ihan samoja, ja siellä omalla työpöydällä kokeilla. No,
Solibri tosiaan tarkastaa siellä taustalla ja lupapiste ei ymmärrä sitä, mitä se Solibri siellä tekee. Me otetaan lupapisteessä tietomalli, lähetetään sinne Solibrille, kerrotaan sitten, että hei, se on tämmöinen hanke, siitä pitäisi tehdä tämmöiset tarkastukset. Sitten me saadaan sieltä paketti tuloksia ulos. Eli Solibri kertoo, että hei, mä oon tehnyt tämmöiset tarkastukset. Sitten se kertoo, että menikö se läpi vai eli hyväksytty. Se ei mennyt läpi, eli se ei ollut vaatimuksen mukainen, se on hylätty. Tai sitten se voi olla ohitettu. Ja ohitettu tarkoittaa sitä, että siellä on semmoinen sääntö, joka nyt ei koske tätä hanketta. Se voi olla vaikka, että meillä on joku laajennushanke tai muutoshanke, ja siellä on semmoinen sääntö, joka koskee vain uusia rakennuksia. Tai se voi olla, nyt tämä sääntö koskee vain tiettyjä rakennuksia, tietyn tyyppisiä rakennuksia, sen takia niitä osa ohitetaan. Sitten se kertoo, että tätä nyt ei tehty tätä tarkastusta. Ja sitten kun ne tulee lupapisteeseen takaisin, ne esitetään semmoisena puumaisena rakenteena, mikä kertoo, että niin kuin numeroina, että kuinka moni meni läpi ja kuinka moni sitten ei mennyt. Ja sitten tähän on tarkoitus vielä tehdä linkitys siihen IFC-katseluohjelmaan, eli se 3D-näkymään, jotta me saadaan niin kuin jokainen virhe, mitä siellä on, niin saadaan sitten sieltä niin kuin näkyviin, että missä kohtaa se virhe on. Mutta toi ominaisuus on semmoinen, joka on vielä kehitteillä, ei ole vielä saatavilla, mutta nyt ne tiedot saa sieltä, ne tarkastustulokset saa sitten ulos. Suunnittelija voi ottaa ne tiedostona ulos siinä PCF:nä, jonka tuossa aikaisemmin esittelin, jos jäi mieleen, ja laittaa sen omaan koneeseen, niin sitten se näkee niin kuin vielä yksityiskohtaisesti 3D:ssä, että missä se virhe on. Tässä on käyttöliittymän tarkastustuloksista esimerkkinä, että mitä siellä on. Ja tässä on tuolla alaosassa näkyy ne tarkastustuloksia ja siellä näkyy nyt sitten huoneistotietojen tarkastuksia. Eli siellä nyt näkyy että niin kuin tunnukset ja porraskirjaimet, numerot, jakokirjaimet, huoneluvut on mennyt oikein, mutta sitten keittiötyypissä varusteissa ja muutostavoissa on niin kuin virheitä. Ja tämä kertoo nyt sille suunnittelijalle, että okei, että nyt mulla oli vain keittiö merkattu K-arvo, että se ei ollut koodiston mukainen. Ja sallitut arvot on keittotila, keittiö, keittokomero tai tupakeittiö. Se on se, mitä se tietokone ymmärtää. Eli sen takia nyt se antaa, että hei, sun pitää näihin muuttaa. Ja yleensä tämän tyyppiset menee silleen, että kun se suunnittelija ekan kerran tekee tämän virheen, niin sitten se korjaa sen omaan siihen mallipohjaansa ja seuraavalla kerralla sitten saa nämä niin kuin oikein. Tämä on se, miten se näkyy sille suunnittelijalle, se jumppaa sen kuntoon. Sitten taas, kun tullaan kuntaan, niin mitä sitten kunnassa sitten nämä asiat näkyy, niin ensinnäkin siellä tietomallin näkymässä näytetään, te näette ne ihan samalla lailla ne tulokset, mitä siellä on mennyt pieleen tai hyväksytty. Sitten tietomallista esitetään, kun se avataan ruudulle, tämä ylempi kuva on siis lupapisteestä. Siellä näyttää sellainen puumainen rakenne. Siellä on eri rakennuksen kerrokset. Sieltä pääsee pureutumaan erityyppisiin elementteihin ja sieltä pystyy sitten niitä korostaa ja etsimään sitten niitä asioita, mitkä ovat itselle kiinnostavia. Ja sitten se, mikä tuo vielä tähän, on se, että se suunnittelija tietysti käyttää sitä, mutta nämä erityisesti 3D-näkymät tuo sitten muille osapuolille huomattavasti asioita, mitä he sitten sieltä näkee ja pystyy 3D:n avulla sitten ymmärtämään. Sitten lupapisteessä on tämmöinen yhdistelmänäkymä tullut nyt syksyn aikana, eli jos on useita tietomalleja, sanotaan, että meillä on vaikka 3 rakennusta ja rakennuspaikan malli, niin voidaan valita kaikki ja yhteen näkymään, ja niitä voidaan piilotella ja katsella sieltä sitten eri vaiheissa tai eri aikoihin.
Tai sitten toinen vaihtoehto, jos siellä on arkkitehtimallia, siellä on talotekniikkaa, rakenteita, niin niitä saadaan samaan näkymään samaan aikaan ja sieltä pystytään niin kuin katsomaan, että miten vaikka arkkitehtisuunnitelma ja LVI sitten sopii yhteen. Ja sitten tosiaan tiedän jo, että on kuntia, missä on Solibri Office käytössä, niin sitten yksi vaihtoehto, että jos halutaan tehdä tarkempia niin kuin Solibrin työkaluilla tarkempia tarkastuksia, niin sitten se malli voi lupapisteestä ladata sinne niin kuin omalle työpöydälle ja sitten tehdä niitä tarkastuksia ja laittaa sitten raportin lupapisteeseen erikseen. Tuossa on tosiaan tuo yhdistelmä 3D, niin käydään se tuosta demon kautta läpi. Nyt katsotaan tosiaan se tietomallinäkymä, käydään tarkastustuloksia vähän läpi ja sitten käydään se usean mallin esittäminen ja käydään se tietomallinäkymä ja tarkastustulokset tuosta suunnittelijan näkymästä. Vaihdetaan taas. Eli nyt siinä aikana, kun mä tuossa esittelin, niin siinä aikana tänne tuli tämä tietomalli 3D-näkymänä, niin nyt nähdään, että täältä voidaan tosiaan niin kuin lähteä tätä 3D-näkymää tarkastelee ja täältä voidaan sitten valita, että mitä pistetään kattopiiloon ja käydään katsoa vähän näitä pohjia täältä esimerkiksi. Ja sitten voidaan esimerkiksi kerrokselta käydä näitä täältä katsoa läpi. Ja tosiaan tämä ensimmäinen näkymä, mikä tässä on tämmöinen pieni näkymä, että saadaan niin kuin ymmärrys siitä, että minkälaisesta niin kuin rakennuksesta on kyse, mutta tämän saa aina sitten tähän koko ruudun näkymään, niin nyt sitä on sitten vähän parempi tässä katsella, saa paremman ja varsinkin jos katselette vähän isommilta ruudulta, niin saa hyvinkin yksityiskohtaisen näkymän. Ja täällä voi sitten pyöritellä, mennä omalla työpöydällä sitten kattelen tätä mallia. Ja täällä on tietyt mittaustyökalut ja näin päästään siinä tarkastelussa alkuun. Tästä saa niin kuin hyvän yleiskäsityksen siitä, että mistä siinä hankkeessa on kyse sen sijaan, että meillä on niin kuin esimerkiksi PDF:ssä monta kerrosta päällekkäin, niin täältä pääsee helpommin sitten pyörii paikasta ja kerroksesta toiseen. Sitten mä laitan sen pois tuolta oikeasta alakulmasta. Mennään katsomaan nämä tarkastustulokset. Niin kuin sanoin, niin sisällön tarkastus. Täällä on sitten, näytetään, että esimerkiksi kiinteistön perustiedoista. Täällä kaikki muut tiedot on oikein malliin laitettu. Hallinta- ja omistusmuoto puuttuu. Että ei ole arvoa hallintamuodolle. Tämä on yksi esimerkki, mutta tämä on sille suunnittelijalle ensiksi se tieto, että okei, että nyt näitä tietoja tosiaan puuttuu, tai niitä pitää siinä muokata, mutta sitten sen jälkeen, kun suunnittelija on sen korjannut, niin sitten kunnassa näette myös, että mikä se mallin laadun tilanne, että onko se asetuksen mukainen vai ei. Hyvä, mutta tämä oli tosiaan nyt sieltä suunnittelijan näkymä. Mulla on tuossa aikaisempia hakemuksia tuolla, mä menen nyt sinne Tuusulaan, minne toikin lähti, niin löytyy tunnus. Hyvä. Täällä on sitten vähän lisää, miten ne asiat täällä näkyy. Menen taas tuonne tietomallit. Ja nyt me nähdään, että meillä on täällä itse asiassa 3
ää, erilaista toimenpidettä. Näette, että jokaisen alla on tietomalleja. Nyt mä oon tehnyt, en harhauttaakseni, mutta ihan demon sujuvoittaakseni laitoin monta niin kuin tavallaan erilaista rakennusta niin kuin yhteen hakemukseen, yhteen työtilaan, mutta tietysti täällä on niin kuin yksi terveyskeskus ja yksi asuinkerrostalo ja yksi asuinpientalo nyt samassa täällä alla. Että tarkoitus täältä näyttää sitten näitä erilaiset, mitä nämä näyttää sitten kunnan suuntaan. Eli näkymä tämän suhteen on samanlainen kuin sille luvanhakijalle. Eli tässä nyt on esimerkkinä tämmöinen pientalomalli, joka tuolla Järvenpään kaupungissa on tehty ihan vaan niin kuin demoilutarkoituksiin, niin se tosiaan on täällä ja nähdään tämän tuloksen. Täällä on aika hyvä laatu jo, ei ole paljon enää korjaustarvetta. Säädöstenmukaisuuden tarkastukset nämä on niitä taikatarkastuksia ja nyt tänne on kytketty ne taikatarkastukset eli säädöstenmukaisuuden tarkastukset päälle, niin sen takia nämä täällä näkyy. Sisällön tarkastus näkyy kaikille, eli se, että onko se sen asetuksen mukana, voiko tällä periaatteessa mallia hakea. Tuo oli niin kuin yksi esimerkki. Sitten meillä on tuo asuinkerrostalo ja tässä nyt mä voisin näyttää tästä nyt, miltä se näyttää toi monen mallin tai yhdistelmämallin näkymä. Nämä oli itse asiassa aika raskaita malleja. Tässä kestää, vaikka nämä on muunnettu, niin ihan tovi, kun nämä tänne tulee. Noin. Nyt näyttäisi, että meillä on tässä yksi kerrostalomalli, mutta sitten jos me otetaankin tämä itse arkkitehtimalli pois päältä, niin me nähdään, että meillähän on tässä kiinteistöllä LVI-malli, talotekniikkamalli. Ja sitten me voidaan tästä esimerkiksi katsoa että miltä näyttää se ylimmän kerroksen tekniikka. Me voidaan täältä kytkeä sinne, että miten tämä suhtautuu seiniin. Mahtuuko siellä asiat menee niin kuin pitääkin. Me voidaan sinne laittaa vaikka vielä nuo piiput, tehdä tämmöisiä. Ja sitten me voidaan tehdä se, että nyt pistetäänkin tuo 7-kerros ja 6-kerros. Nyt me tarkastellaankin sitten seuraavaa. Voidaan tehdä tänne samanlainen esimerkiksi. Katsotaan, että miten se seiniin suhtautuu. Ja tehdä tämmöistä tarkastelua, jossa tosiaan se suunnitelma tulee sieltä. Ja sitten näille tehdään molemmille malleille tehdään ne tarkastukset, että arkkitehtimallille tehdään omat tarkastukset. Ja sitten jos me mennään katsomaan, mitä tätä talotekniikkamallia, LVI-tietomallia on tarkastettu, niin täällä onkin mennyt tarkastukset läpi, että tietomalli on rakennettu niin kuin pitääkin. Eli täällä on tiedot olemassa. Ja sitten viimeinen vielä tuolta Helsingissä oli Myllypuron terveyskeskuksen laajentaminen. Mä sitä suunnittelijalta sain luvan sitten käyttää tätä testailua ja demoiluun malliin, niin täällä on sitten toinen mielenkiintoinen tapaus. Osa ehkä tän jo jossain nähnytkin. Eli tässä on olemassa oleva rakennus, joka on mallinnettu. Jos kytketään tuolta pois, meillä on ensiksi tontin malli, tämmöinen kuorimalli, niin kuin se pitää ollakin. Sitten on olemassa oleva rakennus. Sitten on laajennusosa ja sitten on vielä metroasema tuolla alla. Mikä on metroasema. Ja täältä pystyy sitten taas saa hyvän käsityksen tästä hankkeesta. Hyvä. Mutta tuossa oli oikeastaan tämä demo. Siirrytään taas eteenpäin. Sitten tuossa niin näitte, että tämä on semmoista niin kuin
molemmat osapuolet pystyy sitä niin kuin mallia tarkastelemaan, mutta sitten se kommunikaatio, mikä tästä nyt sitten vielä puuttuu, niin se kommunikaatio tällä hetkellä niin kuin käytetään yleistä keskusteluketjua siihen, että jos siihen halutaan jotain niin kuin kysyä tai muutoksia, tai sitten se voi laittaa tiedostona sinne tietomallin yhteyteen, mutta tarkoituksena on siis tehdä keskustelutoiminnallisuus tänne tietomallin alle, eli siitä tulee ylimääräinen välilehti. Nyt sitä ei pysty demoon vielä, koska se ei ole vielä olemassa, mutta se tulee siten, että se keskustelu siitä tietomallista on sitten siinä liittyy nimenomaan siihen tietomalliin. Sitten vielä vähän tarkempana kuvana ja siellä näkee, että saman tyyliin kun liitteistä käydään keskustelua. Ainoana lisänä tähän tulee nyt sitten, että me aina tarkastellaan, että mikä siellä on viimeisin versio ja nähdään, että mistä tietomallista siellä on, mistä versiosta siellä on keskusteltu. Linkittyy samalla lailla yleiseen keskusteluun. Hyvä. Sitten seuraava asia, mikä näihin liittyy, että nyt käytiin sitä mallin lähettämistä, mallin katselua, käsittelyä. Tämä on oikeastaan suunnittelijan toiminnallisuus. Voidaan lukea sitä RH-tietoa tai mitä siellä tietoa on kirjoitettu sinne tietomalliin. Jos se on oikeassa paikoissa, niin se voidaan sieltä tuoda automaattisesti. Ja käydään tuolla taas vielä demon puolella. Mennään itse asiassa täältä. Lähdetään tekemään ihan hakemus. Meillä oli se tässä. Sinne taas uusi kerrostalohakemus. Laitetaan sinne se tietomalli. Nyt meillä on täällä tämmöinen malli. Itse asiassa sen takia halusin tällä demota, koska tämä on semmoinen testimalli, missä on 50 eri asuntoa, niin nyt nähdään, että kuinka näppärästi ne tulee ne tiedot niistä kaikista siellä olevista asunnoista. Ja otetaan tuolta ja tuot tiedot mallista, niin se prosessi lähtee tosiaan käyntiin täällä. Taustalla tuodaan tietoja. Jaha, odotas hetki vielä. Laitetaan tuolta näin. Nyt näette tuossa siellä on nyt tuodaan tietoja prosessi käynnissä ja nyt kun se sieltä pyörähti, niin se näyttää, että huoneistoja 50 kappaletta ja niistä tuli kaikki nämä tiedot ja sitten sen lisäksi tuli vielä rakennukseen liittyviä tietoja. Ja seuraava päivitys, mikä tähän tulee, tuo sitten tosiaan ne rakennuksen osat, tuo hissit, sisäänkäynnit, tämän tyyppiset asiat, mitä sieltä pitää lukea. Ja nyt me nähdään täältä hankkeen kuvassa on 614 uutta tietoa ja käydään katsomaan niin esimerkiksi esimerkiksi nämä huoneistojen tiedot on täältä tullut automaattisesti sieltä tietomallista hakemukselle. Eli ei niinkään kunnalle, mutta sille suunnittelijalle tai luvanhakijalle helpottaa sitä työtä. Hyvä. Sitten siirrytään taas eteenpäin. Meillä on esitystä vielä pikkusen jäljellä. Tietomallin arkistointi, eli lupapisteen tiedonohjaussuunnitelmaan olisi tietomallit, koska ne pitää myös arkistoida. Ja sinne on laitettu tiedonohjaussuunnitelmaan voidaan lisätä sekä tietomalleja että tietomallia olevia liitteitä. Ja ne tulee ihan samalla lailla kuin muutkin asiakirjat sinne arkistonäkymään sitten näkyviin, kun arkistonäkymä on ylipäätään siinä hankkeessa näkyvissä, ja ne voi sieltä sitten arkistoida. Ja sen jälkeen, kun ne arkistoidaan, niin ne näkyy sitten siellä, tai ne siirtyvät sinne onkaloon,
ja ne näkyvät sitten eri käyttöliittymillä sitten ei kaupassa. Jos se on ollut myös kysymyksiä, että tuleeko ne kauppaan, niin ennen kuin tilanne on selvä, niin ei tule kauppaan, mutta muissa katselimissa sitten on valittavissa. Ja tuossa nyt näkyy sitä TOSin päivittämistä arkistointinäkymää. Ja tuon voisin vielä viimeinen demo, niin näette sen sieltä. Hyvin. Täällä yksi hakemus. Tämä demo, me nähdään, että täällä on päätös tehty. Täällä on arkistointivälilehti näkyvillä. Niin täällä nyt näette, että täällä on viety jo arkkitehtimalli, hakemuksen aikainen arkkitehtimalli on viety, liitteitä on viety, päätös on viety, piirustus on viety. Ja sitten täällä on rakentamisen aikaiset liitteet, PIM-tietomallit ja toteutumamallit erikseen. Nämä sitten täältä vaan valitaan ja valinnan jälkeen sitten viedään valitut arkistoon. Eli toiminnallisuutena, jos on käyttänyt jo arkistointia, niin nyt vaan ne tietomalli sitten ilmestyy tänne samalle välilehdelle. Sitten vielä viimeistellään tämä esitys sillä, että katsotaan vähän sitten seuraavia steppejä, miten tästä sitten eteenpäin. Eli pääkäyttäjän toiminnallisuudet. Tässä näette ne tarkastukset, mitä lupapisteessä on. Tämä on sellaista, mitä me hallitaan. Eli kuntien ei tarvitse miettiä se, että onko meillä viimeisimmät tarkastussäännöt vai ei, vaan adminin lupapistetuki ylläpitää, että on viimeisimmät hyväksytyt tarkastussäännöt olemassa. Se, mitä tulee taas sitten kuntaan, niin tämä on nyt kytketty päälle siten, että teillä on näkynyt se tietomalli välilehti jo pidempään, ja nyt sinne tulee vielä se tietomalli näkymään, eli teillä ne 3D-toiminnallisuudet tulee myös käyttöön, tai on tullut kuun vaihteessa. Se antaa teille pääkäyttäjän näkymään sitten mahdollisuuden myös päästä hallitsemaan niitä, että mitä tarkastuksia minkäkin tyyppiseen hankkeeseen tehdään. Mutta nämä on nyt laitettu kaikille päälle, joka kunnalla laitettu, että niille ajetaan ne perusvalidointisäännöt. Sitten meillä on kuntia, jotka ovat aika-asiakkaita, niin niillä on sitten käydään tarkemmin sitten ne läpi vielä ne tarkastukset. Jos tulee muutoksia, tämä on se paikka, missä niitä voi muokata, mutta niin kuin nyt tällä hetkellä en suosittele tai koe tarpeelliseksi, että kenenkään kunnan kannattaisi tai tarvitsisi niitä nyt tehdä, koska ne on nyt kaikille automaattisesti koostetusti laitettu päälle. Sitten tärkeä asia, nyt kun niitä tietomalleja sinne tulee, niin ettei käy hups, että ei tiedetty, ei huomattu, että sinne tulee tietomalli, niin täällä on automaattitehtävä, on uuden PIM-tietomallin lisääminen, eli käsittelijät ja tehtävät. Toiminnallisuudesta tehdään uusi tehtävä, annetaan sille joku painoarvo, kerrotaan, että halutaanko me hakemuksen aikaisista, rakentamisen aikaisista toteutumamalleista automaattitehtävä. Kelle tulee tehtävä, lähteekö sähköpostia. Ei se oikeastaan sen enempää, että nämä tulee sitten joko sähköpostiin, valitusti sähköpostiin tai sitten jonkun tehtäväjono. Tärkeää, että ne saataisiin kiinni. Sitten yksi asia on tuo tiedonohjaussuunnitelman päivitys. Siitä tulee erikseen ohje sähköpostilla kuntien pääkäyttäjille. Sieltä on nyt laadittu ohjeet ja se tullaan sitten loppuvuoden aikana kunnille toimittaa, eli jotta ne tietomallit olisi sitten siellä valmiina. Jos ei tapahdu 1.1.2026 mennessä sitä uuden TOSin päivitystä, niin aina voi sitten käsin lisätä niitä arkistointitietoja sinne sitten jälkikäteen. Hyvä. Vuodenvaihde tulee ja muutos tulee, mutta tulee aika monta muutakin muutosta. Niin tässä nyt pitää huomioida se, että todella monta muutosta tulee samaan aikaan niin kunnille, luvanhakijoille,
niin siellä on varmasti epäselvyyttä sekä kunnissa että luvanhakijoissa, miten nämä kaikki tulee. Sitten vielä, kun jo tavallaan prosessi muuttuu tai tulee uudenlaista materiaalia sinne, niin kuka niitä käsittelee ja miten meidän kunnassa näitä käsitellään. Ja sitten uskoisin, että useimmissa kunnissa ei ole ollut aikaisemmin hankkeita tai ei ole harjoiteltu sitä käyttöön. Tämä on nyt se fakta siinä vuodenvaihteessa ja sen kanssa pitää elää. Ohjeistukset ei ole täydellisiä. Kuntaliiton yhteistä ohjetta vielä viimeistellään. Toivottavasti saadaan kohta kaikille jakoon. Mutta sitten on joissain tietyissä kunnissa on hyviä ajantasaisia ohjeita ja niitä voi linkittää ja jakaa ja ottaa sieltä mallia ja antaa omillekin asiakkaille ja linkata, että tuolta löytyy hyviä. Ja sitten vuodenvaihteen tilanteesta vielä tietomalliasetus ensi viikon tiistaina vahvistetaan, mitä se lopulta vaaditaan, niin sen jälkeen vielä joudutaan tekemään viimeisiä muutoksia. Ja vuodenvaihteessa tiedetään, että ei varmasti ole ihan täysin niin kuin, tietomalliasetuksen mukaisia esimerkiksi tarkastuksia vielä olemassa. Muutos, mikä tässä vielä tulee, on se tietomalli-välilehdelle tulee luvanhakijalle valinta, että jos hän laittaa sinne tietomallin, niin hakeeko sitä tietomallilla lupaa vai hakeeko se sillä muulla koneluettavalla muodolla. Jos tietomallimuotoinen valitaan, että haetaan tietomallimuodossa, niin silloin se pitäisi olla sen tietomalliasetuksen mukainen. Ja sitten jos se ei ole, niin pitää pyytää, että se korjataan siihen muotoon. Ja se voin sanoa, että se on aika työläs tehdä, että ei varmaan tule ihan niin kuin tammikuun ensimmäisenä päivinä semmoisia malleja vielä. Todennäköistä on, että valitaan se muu koneluottava muoto, eli laitetaan tietomalli, mutta täytetään ne hakemukset, vastataan sitä hakemuksesta siellä sitten muuten siellä lupapisteissä. Ja luvat käsitellään sitten niin kuin näissä tapauksissa niin kuin aina aikaisemminkin, mutta sitten sitä saa hyödyntää ja kannattaa hyödyntää sitä tietomallia. Ja kannattaa kaikessa kommunikaatiossa rohkaista, että laittakaa niitä malleja, vaikka käytte sitten muuta koneluettavaa muotoa. Se auttaa molempia osapuolia niihin seuraaviin lupiin käsittelyyn, tottuu siihen, että miten tietomallilupaa käytetään. Ja tässä on vielä lopuksi meidän suositukset. Ensinnäkin toimittaminen on mahdollista vuoden alusta asti, mutta se, että kun sieltä tulee tietomalli, nähtiin tilastoista, että niitä alkaa tulla joka kuntaan, niin pitäisi olla semmoinen, että kuka sen sitten niin kuin ottaa sitä vastuun tai kenelle se asia ohjataan. Niin se olisi hyvä nimetä. Ja suositus on, että on sitten niin kuin mietitty, että mitä kun semmoinen tulee, niin mitä me sillä tehdään. Sitten kannattaa asettaa se automaattitehtävä, että ne tietomallit ei mene ohi. Ja sitten tosiaan nyt vuodenvaihteessa, jos sitä haetaan sillä muulla koneluottavalla muodolla, niin ei kannata olla turhana, mutta ohjata sitä suunnittelijaa, että jatkossa jos haluaa tietomallilla hakea, niin ne tarkastukset pitäisi sieltä lähteä tai saada läpi. Ja toivotaan myös meille, että sitten mahdollisimman paljon kokeillaan, niitä malleja tulisi paljon ja katsotaan, mihin lupapisteen toiminnallisuudet pääsee ja riittää ja saataisiin siitä palautetta. Hyvä. Anteeksi, meni pikkusen yli, neljä yli näyttää nyt. Niitä kysymyksiä, kommentteja voi laittaa sinne. Mun mielestä niitä pystyy laittamaan vielä vähän jälkikäteenkin sinne ja ne vastaillaan sitten jälkikäteen. Tässä oli mun yksisuuntainen esitys ja toivotaan sitten tosiaan palautetta ja kysymyksiä, niin päästään sitten täyttelemään niitä aukkoja, mitä tässä vielä ihmisten mielissä ja ohjelmistoissa on. Kiitos. Hyvä, kiitos Ilkka. Tosiaan lähetetään tämä webinaaritallenne kaikille, jotka on tähän webinaariin rekisteröitynyt, niin sitten tämän tilaisuuden jälkeen, jos ei vielä tänään, niin ensi viikon alussa sitten. Ja jos nuo vanhat webinaaritallenteet
kiinnostaa ja haluaa niitä katsella, niin nehän löytyy tuolta meidän Cloud Permitin nettisivuilta. Tuossa pitäisi nyt näkyä teille tuo osoite, mistä ne löytyy. Löytyy toki myös YouTubesta, että sieltä voi Lupapisteen kanavalta käydä katsomassa, mutta luulen, että tuolta nettisivuilta ehkä löytyy ne kaikista selkeiten. Mutta kiitos kaikille tästä ja hyvää itsenäisyyspäivää sitten huomenna, kun se koittaa. Kiitos. Kiitos.